Ihmisen mielessä on erilaisia rajoittavia tekijöitä ja sitten mielessä on semmoisia ulottuvuuksia, mitkä mahdollistaa sen ihmisen hyvän elämän. Ja mielen harjoittaminen on hyvin pitkälle itseensä tutustumista. Tutustuu niihin semmoisiin kahleisiin ja ehkä esteisiin, mitkä estää semmoista sekä ihmisenä kasvamista että sen hyvän elämän strategian toteuttamista. Mielen harjoittelu on jotain, mikä ei koskaan lopu. Se ei ole semmoinen asia, että se vaan jätetään tekemättä, vaan se on asia, jonka kanssa me eletään. Ja silloin kun me päästään tämmöisen niin kuin jatkuvan oppimisen ja kehittymisen niin sanotusti polulle, niin minun mielestä me ollaan silloin ihmisenä oikealla polulla. Silloin me tehdään eettisesti ja moraalisesti oikeita valintoja ja eletään semmoista elämää, missä mä koen elämäni semmoista elämää, missä mä saan toteuttaa semmoista jotain syvää ihmisyyden osaa, mikä meissä kaikissa on. Tässä Next Levelin valmennuksessa niin me pureudutaan aika moniulotteisesti näihin mielen koukeroihin. Ja itse asiassa hyvillä kysymyksillä, hyvillä kysymyksen asetteluilla puretaan semmoisia mielen esteitä ja semmoisia olettamia, mitkä mahdollisesti estää sitä ihmisenä kasvamisen prosessia. Kyllä tähän kannattaa hypätä mukaan. Hullumpiakin asioita varmaan elämässä olet tehnyt. Tervetuloa.